Tere tulemast reisilaev Baltiku impardale. Saabume Tallinna sadamasse kell 22:00. Tuletame teile meelde, et reisi ajal on autotekil viibimine keelatud. Kapten meeskonnaga soovib teile meeldivat reisi. Hyvät matkustajat, tervetuloa laivalle MS Baltic Queen. Merimatkamme kohti Tallinna on alkanut. Saavumme Tallinnan satamaan kello 22:00. Muistutamme, että oleskelu laivan autokannella on matkan aikana kielletty. Kapteeni miehistöinen toivottaa teille mukavaa ja viihtyisää merimatkaa. Dear passengers, welcome on board MS Baltic Queen. We will arrive in Tallinn at 10 p.m. Car drivers, please observe that the car deck will be closed during the voyage. Captain with his crew wishes you a pleasant trip.